tarvitsen vähän self-care-aikaa. Mä en tiedä, mitä se nyt niin kuin suomeksi on. Pitää pitää huolta itsestäni tänään, koska mä olin ollut kipeänä taas. Ja en mä tiedä, mä oon stressannut aika paljon viime aikoina, niin nyt tänään pidetään self-care-päivä. Ja tehdään tämmösiä mun lempijuttuja, että mun tulee hyvä fiilis. Pitäkää itsekin tällaisia päiviä, koska on tosi tärkeää, että te pidätte itsestänne huolta. Mä heräsin tänään tosi aikaisin. Mä oon tässä aika hyvin siivoillut ja tehnyt kaikkea semmoista ahkeraa, koska itsekuri on itsestä huolehtimista, eli just self-care. Yritän pohtia, että mitä tehdä seuraavaksi. Mä päätin, että teen banaanilettuja, koska tekee mieli jotain hyvää. Tää nyt on yksi osa self-care. On syöty, oli hyviä lettuja. Toi ohje, missä on jauhoja, leivinjauhetta, vähän sokeria, suolaa, kanelia, kananmuna, banaani. Ja se on hyvä. Kynnet haluan lakata. Olisiko tulee kiva fiilis, kun kynnet on lakattu? Mä ajattelin katsoa samalla Gilmore Girlsia, koska mahtavat syksyvimmat ja ihanaa semmonen rauhoittava. Lakataan valkoiseksi. Mä haluaisin sinänsä lakkaa tummanpunaiseksi. Mutta niin kuin näette, mä tykkään käyttää vihreitä tosi paljon. Punaiset kynnet ja vihreät vaatteet, niin tulee semmoinen joulufiilis. Mä en halua ihan niinku sitä vielä luoda. Niin, näin mennään. Musta tuntuu, että tällaiset, mitkä saa sut näyttää enemmän huolitellulta, niin tekee tosi hyvän mielen. Koska sitten kun näyttää kivalta, niin on hyvä fiilis. Ainakin mulla. Mikä on kyllä vähän niinku semmoista ulkosta, mutta se vaan on totta. Nyt on kynnet valmiit. Se on vähän tällaista lakkaa, mikä niinku kiiltää. Siinä ei oo glitteriä suoraan. Mä haluaisin ehkä kohta mennä käymään pihalla, kun siellä on niin hyvä sää. Sushia, koska sushi on mun lempiruokaa, niin se nyt on self-care itselleni. Mua väsyttää tosi paljon, kello on vähän yli 5. Eikö aloita? Mä liitän 3,5 desiiliä, jos tästä riittää. Meillä ei vissi ole enempää kuin tää. Mä täyttiin, että onks meillä lisää, että meillä ei ole, niin sit on kyllä aika sääkä. Mä löysin kuulkaa vaikka kuinka monta pussia puuroriisiä. Mä en tiedä, onko Risella vai Rainbow parempi, mutta mä otan vaikka Risella. Tässä on 3,5 desiä riisiä ja sitten vettä tarvii 4,5 desiä. Jotain on nyt, en mä tiedä. Mutta ennen kuin mä laitan näin kiehumaan, näyttää puuhella monta kertaa. Sitten saa tuon pärkkönyksen pois. Mennään huuhtelettämään. Mä annan ensin olla 10 minuuttia lämmöllä. Ja sitten 10 minuuttia kannen kanssa. Sitten mä ajan sekoittamaan sitä. Ja sit se on niin kypsää 20 minuutin päästä. Kerätään aineksia. Mä ajattelin, että mä tekisin tonnikala... kurkkuja ja avokado täytteen. Tai mä en tiedä, laitanko se avokadoa. Ja sit mä teen semmosen majoneesikkastikkeen tai tonka. Mä nyt kerään kaikki ainekset tähän. Nyt päästään tekemään jotain. Tämä riisi on nyt kiehunut täällä 10 minuuttia, niin mä laitan tähän kannen päälle ja jätän hautumaan. Tehdään kastike. Mä väsytty, mä otin pienen tauon väliin muroida, josta kuulette, mutta ehkä se ei haittaa, se ei ole lähellä. Eli täytteet on nyt valmiit.
hyvä me. Riisin otin tähän jäähtymään hetkeksi. Laitetaan sinne vähän riisiviiniä, tikkaa, sokeria ja suolaa noustamaan sitä riisiä. Ja sitten me päästään kasaamaan ja rullaamaan näitä. Ja se on loppujen lopuksi aika helppoa. Mä en tiedä miksi kaikki sanoo, että se on niin vaikea. Tai silleen, mun mielestä se on helpompaa ilman sitä bambumattoa. I had to break it to you. Eikä meillä se ole omaa semmoista, mutta mä oon tehnyt sen semmoisella bambumatolla aikaisemmin, niin mun mielestä se on helpompaa käsinellä. Ja älkää sit rogetko mulle, koska mä en tee näitä silleen professionaalisti. Mä teen nää helposti. Mä en jaksa niitä tai joten tulen tarpeeksi vähän. Musta tuntuu, että suolaa vähän enemmän kuin sokeria. Nyt me päästään kasaamaan ja rullaamaan meidän sushi. Mä teen mukiin vettä, koska mä voin kasvittaa mun käsiä, että se on riittävä. Mä en tiedä, osaanko mä rullaa istualta ja tuttaa. Ei se haittaa. Mä teen nyt yhden tälleen teidän kanssa ja sitten mä teen nää niinku seisalta. Laitetaan ekana tätä kastiketta tonnikalasien päälle. Kaksi kurkkuslaisia. Mä nyt rullataan. Painaa vaan käsillä. Pitää olla silleen tiukasti. Tadaa. Joo, sit mä teen näitä enemmän. Tuli. Leikataan nää nytten. Älkää veitsi, menee helpommin läpi. Eli yhteensä 8 osaa. Tadaa! Ei mitään maailman kauneimpia, mutta hyviä. Sushit valmiita. Pääsen syömään. Mahtavaa. Mä annan noista mun perheenjäsenille kanssa. Mutta oli niin hyvää. Mä oon niin tyytyväinen nyt tänne. Mä katson telkkaria hetken ja meen kohta saunaan. Koska sauna on semmoinen self-care place. Paikka. Mä en tiedä mitä mä katsoisin. Nyt on saunasta tullut. Seuraava tällainen self-care-juttu. Mä haluan rasvata mun ihon, koska mulla on tosi kuiva iho. Ja mä en tarpeeksi useasti rasvaa mun ihon. Nyt rasvataan niin kuin koko kädet ja jalat ja keskivartalo. Mä rasvaan ne tällä, mutta mä laitan tätä tosi vähän, koska tää on semmonen tosi rasvainen ja paksu rasva. Viime videossa, käykää ihmeessä tsekkaa tämän videon jälkeen, mä ostin 4 mangoa ja mulla on vielä puolikas niistä jääkaapissa, joka on menossa huonoksi, koska se on ollut puolikkaana niin kuin aukinaisena jonkun aikaa, niin leikataan se. Miten näkyyks tää, mutta tässä on semmonen kuiva kohta. Laitetaan kasvonaamio, mikä kosteuttaa. Laitetaan tämä, syödään mangoa ja katsotaan tää ja puhtaan suihkun jälkeen. Tää on niinku self-care on top. Ihonhoito ja kans self-care mulle on rauta lisä. Mulla on raudasta puutetta, niin tää on niin lopussa, ettei mitään rajaa. Tääkin alkaa olla lopussa. Tossa on mun ilta skincare ja sitten kuulirasva. Musta tuntuu, että tänään on ollut hirveän pitkä päivä. Mä en kuvannut aamulla, vaan mä heräsin 6:00. Siivoilin vähän ympäriinsä. Mutta on ollut tosi kiva päivä ja varsinkin kohokohtana se sushin tekeminen, koska sushi on vaan niin hyvää, mä söin oikeesti ihan huolella. Ehdottomasti suosittelen kaikille pitämään tällaisia self-care-päiviä, koska ensinnäkin se parantaa sun mielen tilaa, mielialaa, kun sä pidät huolta itsestäsi. Ja sitten se on kaikilla tapaa hyvä pitää huolta itsestäsi. Ainakin mulla se välillä kohtaa itsevarmuutta, just koska mä tiedän, että mä tein itselleni kaikkea tällaista hyvää. Ja kannattaa pitää jotkut tavoitteet ja sitten niitä kohti työskennellä joka päivä, eikä silleen ajatella, että sitten kun mä vaikka oon kasvattanut paljon lihasta, niin sit mä oon iloinen. Tai sit kun mä saan hyvät kouluarvonsa, niin sit mä oon iloinen. Tai mitään tuollaista niinku tavoitteita, älkää ajatelko, että te ootte iloisia silloin, kun te saatte sen. Vaan koittakaa olla iloisia siitä, mitä te teette, päästäksenne sinne. En tiedä, onko tässä mitään järkeä, koska mä oon aika väsynyt, mutta
mun teki mieli jäpätä, joten... Muistakaa pitää itsessäni huolta ja puhua nätisti teille, koska se oikeasti vaikuttaa yllättävän paljon. Vaikka kuulostaa vähän silleen, bruh, mä vaan puhun, mutta kyllä se vaikuttaa. Nähdään ensi videossa, tilaa kanava ja katso seuraavaksi tällä.